Morjesta! Nyt olisi vuorossa taas jokavuotinen luukun korjaus. Elikkäs mä tossa talven aikana on taas vähän soitellut ilman pultteja. Ja no, sehän ei oo kannattavaa, vaikka eihän tää soikku musiikilla kuin jonkun 150 desibeliä, mutta silti. Niin täällä on taas tämmöstä pientä vikaa tänne tullut. Sehän käy kattoo kaikki, ainakin tuon pitää katsoa, että mitä siellä on käynyt ja onko tässäkin jotain halkeamaa tuonne tullut. Mutta se on tullut kesällä tuo halkeama, jos on tullut. Mutta pitää senkin nyt katsoa ja no, sitten päästään tänne pahimpaan osuuteen. Eli tuohon luukun sisäpuoleen. Niin, täällä oli tämmönenkin juttu käynyt, että mä ihmettelenkin, että miten ei soi niin hyvin enää. Niin täällä on putken pää irti. No, pikkujuttuja. Ainahan tämmöisiä pikkujuttuja sattuu. Tää oli tämmöisellä jollakin huonolla kangasteipillä näköjään kiinni. Tai mä laitoin, että oli hienomman näköinen. Ei ollutkaan deppateipillä, alumiiniteipillä vaan. Tämmöisellä kangasteipillä niin ei se näköjään pysynyt siellä. No, vähän jotain metallisilppua tonne lentänyt jostakin. Mutta joo, tämä on nyt se tämän päivän aihe. Eikä tämän pitäisi taas tästä lähteä korjaamaan. Vähän näköjään maalia lähtenyt talven aikana. Raptoria. Tommonen kerros sitä on. Tässä on 2 peltiä, 2 mm peltiä, popniitellä vaan kiinni. Mä hitsaan nuo kiinni nyt seuraavaksi. Koska nuo on antanut vähän periksi täältä ja näkee tämmöisiä saumakohtia, niin ei oo ihan nää popniit näköjään pitänyt tarpeeksi hyvin tätä paikallaan. Niin kuin täälläkin näkyy tämmöstä halkeamaa. Sun muuta pientä. Eli mä tän kokonaan puhista ton sisäpuolen tosta rälläkällä. Ja sitten nähdään niitä vahinkoja, mitä mä oon talven aikana saanut tehtyä. Oho. Tämmöstä se on, kun paasottelee semmoista 150 desibeliä koko talven, niin näin siinä käy. Ja tuolla halkeamaa ja onkohan täällä jossain muuallakin halkeamaa, en tiedä. Sen näkee sitä, kun mä alan puhistaa noin, että miten pahalta se näyttää. Tää on aika paljon täytyy ruostetta, ruostevauriota ja kaiken näköistä, mutta lähdetään tätä nyt tästä korjailemaan. No joo, mä on tän saanut aika lailla puolivälinä tän urakan. Mä otin ton yhden peltin tosta pois ja kaikki vaimennusmatot, mitä täällä oli, niin piti ottaa ja tänne tulee kokonaan uusi 2 mm pelti tähän päälle sitten lopuksi. Tää ihan älytön työmaa, 2,5 tuntia tähän vaiheeseen. Oli niin kova homma ottaa näitä vanhoja mattoja pois ja tässä oli niinku joku 5 kerrosta mattoa tässä. Nyt tässä ei oo mitään, mä otin kaikki pois. Täältä oli pettänyt kaikki nuo tän ulkopeli ja sisäpeli väliset kiinnitykset, niin mä hitsasin tonne vähän uutta. Ja toiselle puolelle tehdä sama homma. Pitää nyt katsoa, että onko täällä muualla sitten halkeamia. Toi se paha ja tuolla on halkeamaa ja tuolla on halkeamaa ja katsotaan, onko sitä mitenkään muualla. Luultavasti on, kun ne alkaa tästä tarkastelemaan, niin voi löytyä vaikka ja mitä. Mutta joo, jatketaan. Tein silleen tyhmästi, että näytin ei kun siis käytin vaimennusmattoa. Kun mä kuvittelin, että se mukaan tekeekin jotakin. No, kyllähän tässä nähdään, että mitä se on tehnyt. Mukavat halkeavat täällä. Voi. Tähän vaimennusmattoon on kyllä niin joutavaa tavaraa. Tästä ei ole mitään muuta kuin haittaa. No ehkä johonkin SQ-settiin tästä on hyötyä, mutta
Tämä hidastaa tätä mun työntekoa ihan älyttömästi. Kun näin, tässä on vielä joku 5 kerrosta, niin tuommoiseksi pitäisi saada ja täältä se vieläkin näyttää. Voi. No, pikkuhiljaa. No niin, nyt se alkaisi niinku olemaan, pikkuhiljaa. Sitten pitäisi tähän vaan tuota peltiä leikellä tähän päälle, sopiva palanen. Ja sittenhän tää alkaakin olla valmis, kun sitä vähän hitsailee sitten kiinni tuohon noin. Saa nähdä, miten hyvin toimii nyt. En mä tonne pistä mattoa nyt ollenkaan. Joo, ei muuta kuin piirtelee vähän tuohon jotain mallia pahvista ja pellistä palaa ja hitsata kiinni. Katsotaan miten onnistuu. No niin, ja taas vähän edistystä. Tein tommosen pahvimuoti tähän näin ja leikkasin 2 millin pellistä. Tommosen. Sitten mä hitsaan ton kiinni. Eli tämmönen ratkaisu nyt tällä kertaa. Tuossa oli ennen 2 semmoista pienempää palaa, niin nyt mä teen yhtenäisen tästä. Niin. Ja samalla lähtee vähän literoja tuosta sitten. En tiedä, ehkä vaikuttaa luku, ehkä ei, mutta saas nähdä. Tän kohan mä teen ehkä tuosta joskus uusiksi vielä. Sen takia mä etin tää auki, kun tähän tulee tuo lukon vastakappale kiinni. Niin sen takia mä ehkä vedän tähän jonkun paksun peltiä, sitten mä itse asiassa tähän kiinni sitten. Teen jonkun vielä paksumman. Tässä on kyllä 2 peltiä päällekkäin tuossa kohtaa jo, mutta näistä kohdista on sellainen halkea tosta niin kuin vierestä, missä ei ollut vahvistettu. Mutta joo, täältä löytyi vielä pari halkeamaa. Tuolla oli halkeama ja tuolla. Mä nuotosta hitsaan vielä ja sitten mä hitsaan ton 2 millin pelin tohon päälle. Sisäpuoli on nyt aika lailla valmis. Tämän paremmin tätä mä en tee. Ja tuon yläpuolella mä tuon sauman tiivistän vielä multibondilla. Niin en uskalta enempää hitsata, kun tuossa on tuo lasikumi kiinni. Niin ettei vaan hajoa tuo lasi tosta. Joo, sitten vaan maalia tuohon vähän ja mennään tuon ulkopuolen kimppuun, kun se nyt on varmasti pahassa kunnossa siellä. Tämmöistä tulee tänne. En tiedä toimiiko. Toivottavasti. Mä tosta muistan vielä noikin ruosteet pois, niin mä malaan kokonaan tuon alaosan tästä. No niin, kyllä nyt on hyvä. Ja alhaalta vähän korjalla vielä noita hitsipisteitä, kun oli repeilyt tuolta, mutta muuten oli ihan hyvä. Mä otan tohon vielä jonkun multibondin tai jotain tohon vähän suojaamaan. Ja tämä on muuten erittäin tärkeä tuo pikku reikä tossa. Elikkä tuo veenpoistoreikä. Kun mä tänne ekaa kerran tein silloin joskus monta vuotta sitten, niin mä unohdin tuon reijän tosta. Niin totta kai mulla koko tuo alareuna oli ruosteessa sitten 2 vuoden jälkeen. Semmonen juttu, ton kannattaa muistaa tuon veenpoistoreijän tehdä sitten, jos tekee jotain tämmösiä typeryyksiä. No niin, ja ensimmäinen testisovitus. Ihan hyvä, mutta tää veti jonkun verran kieroon niin kuin näkyy, eli tää keskikohta on ulompana kuin nuo reunat.
No joo, tämmöiseen tilanteeseen päästiin, eli mä tuohon pakkelia pistin kerran, sitten mä hioin sen ja sitten mä annan pikkusen tuohon maalia päälle, ettei ole niin pahan näköinen. Pitää tästä jatkaa kun ehtii sitten, eli siinä on pakkeloitavaa vielä aika paljon ja hiomista, mutta ei ole nyt tämän päivän murhettua. Ei enää ehdi. Morjens.